Musikaalin harjoitukset aloitettiin 11. helmikuuta. Valokuvassa vasemmalta Ville Salonen, Reetta Ristimäki, Tatu Siivonen, Miro Apostolakis ja Otto Pilli. Ville Pulkki ilmestyy myöhemmin kuviin. Säveltäjä Jukka Nykänen johti harjoituksia pianon äärestä. Carl Axel Björkin Helsinki 20-luvulla. Kieltolaki. Ei auta vihanimo, neuvo, ei valistus. Vain lailla saadaan aikaan täysi raittius. Rakkautta. Rikollisuutta. Ei olla surun lapsia, kaikilla ilon lapsia. On meidän duuni kiristys ja väärennys ja pyrkitys. On liffaa kun on handosteklu kaikka kouninkin. Ja hyvä. Ja ehkä mun täytyy myös katsoa, että mä tuun mä välillä tulla niin treeneen ihan vaan niin kuuntelee. Niin, joo, joo. On poliisilla työtä, kieltolaki, kieltolaki, kun trokareiden perässä saa juosta kaiken yötä. Ratsataan taas kapakkaan, ei muuhun aika riitä. Tästä se alkaa musikaalin matka kohti näyttämöä.